Kuva. Hei, tänään testissä Crunch Cheese, Extra Crisp, Cheese Snacks, Hot Chili ja vissi. Sipsiä on tämän verran. Onko oikeesti tuli? Sipsiä on tämän verran. Ai. Onko oikeesti tuli? Nyt on paha. Ota vettä tosta, jos tarvii ota vettä. Ai. Äiti. Yksi vetää kourallisen noita ja on pahoin. No niin, otahan säkin maistamaan. Varmaan. Menkää kattoo uvadat videot. Tää? Ei, nythän me saadaan lähteä karkuun ja nousee. Tää video kuvaa edellä. Tää menee YouTubeen tää video. Joo, pistä pois jo. Ei vie. Vielä 15 sekkaa. Kuvataanko mennään uimaan? 20 sekkaa vielä video kestää. Tää kuvata. Meillä on... Tää kestää hetken vielä tää video. Pitää odottaa saa rahaa siitä. Meillä on minuutin aikaa ennen kuin nousee. No. Onko 1, 2, 3, Nyt alkaa. 5.